Eli oikein lämpimästi tervetuloa tähän Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen järjestöjen infoiltaan. Välkommen till informationskvällen för organisationerna i Vanda och Järve välfärdsområde. Tuossa laskeskelin, että meillä taitaa olla nyt tänään viides infoilta järjestyksessään. Tosiaan tavoitteena on se, että aina säännöllisin väliajoin järjestetään näitä infoiltoja ja kerrotaan meidän hyvinvointialueen työstä ja erityisesti sitten järjestöjen osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksista meidän hyvinvointialueen työhön. Ja minun nimeni on Pia Tasanko-Lavikainen ja työskentelen hyvinvointialueella tuolla asiantuntija- ja kehittämispalveluissa. Siellä meillä on HYTE-tiimi, eli HYTE-tiimiin kuuluu hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, osallisuustyön ja sitten järjestöyhteistyön koordinaatiotehtäviä. Ja tänään meidän tiimistä on täällä ainakin mukana Kyyrön Reetta. Sitten meillä on Hakkaraisen Hilda, joka vastaa meidän osallisuustyöstä. Ja sitten tosiaan Reetta on tuolta meidän Vake Hyvä Hyvät palvelut-hankkeesta, Hyvä Hyte-kärjestä. Ja sitten Reetan työkaverina meidän tiimissä on Rapin Ojan Suvi. Ja meillä esimiehenä on meidän palvelualueen johtaja Elina Eeva. Mutta seuraavaksi voitaisiin sitten vähän käydä meidän illan ohjelmaa läpi. Ja jos teistä osa on ollut näissä meidän infoilloissa, niin ohjelma sisältö näyttää varmaankin hyvinkin tutulta. Eli tänään on tarkoitus vähän käydä läpi sitä, että mitä meidän hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä tapahtuu, mitä tapahtuu esimerkiksi meidän hyvinvointikertomus- ja suunnitelmatyössä. Ja näitä ajankohtaisia terveisiä tulee meille kertomaan meidän konsulttikumppani Sanni Julkunen Kesund Partnersilta. Sitten pureudutaan vähän tuohon meidän Hyvä Hyte-kärjen hyte-palvelukonseptityöhön ja sen ajankohtaisiin terveisiin. Niitä tulee sitten meille kertomaan Reetta. Sen jälkeen sitten käydään vähän läpi järjestöyhteistyön valmisteluun liittyviä ajankohtaisia asioita. Aloitetaan noista avustusasioista, eli ensimmäisenä kerron teille näistä meidän hyvinvointialueen avustuspäätöksistä. Eli aluehallitushan teki päätöksen avustuksista 14.3. kokouksessaan. Ja sen lisäksi meillä on täällä mukana Purolan Tuulia Vantaan kaupungilta ja Kiilusen Jaakko Keravan kaupungilta. Ja Tuulia ja Jaakko sitten antaa tilannekatsausta noista kaupunkien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen avustusten käsittelystä. Sen jälkeen sitten vähän kerron teille meidän järjestöjen yhteistyöryhmän, järjestöneuvottelukunnan tai vastaavan valmistelusta. Meillä tällä hetkellä vielä tälle järjestöjen elimelle on monta nimeä, mutta kerron vähän tästä valmistelusta lisää. Ja sitten olen listannut tuohon loppuun vielä muitakin järjestöyhteistyöhön liittyviä ajankohtaisia asioita. Sitten voidaan vielä lopussa katsoa, että onko muita ajankohtaisia asioita tai onko teillä järjestöillä jotakin tiedotettavia asioita. Ja pyritään lopettamaan tuossa kello 19. Sitten ihan muutamia käytännön asioita. Tosiaan tuossa kerroinkin, että tämä tilaisuus tallennetaan. Ja me tallennamme tilaisuuden sillä tavalla, että vain nämä esitysosuudet tallennetaan, eli ei noita keskusteluosioita, eli voitte ihan rauhassa sitten kertoa teidän ajatuksista ja esittää kysymyksiä noissa keskusteluosuuksissa. Tämä tallenne lisätään tuonne Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen YouTube-kanavalle. Ja toivoisin, että nyt kun tilaisuus tallennetaan, niin pitäisitte mikrofonit ja kamerat kiinni noiden esitysosuuksien ajan. Mutta toki sitten kun käydään keskustelua, niin silloin on ihan kiva, jos haluatte sitten esimerkiksi kysymyksiä esittää tai keskustella ihan kameran kanssa. Ja puheenvuoroa voi pyytää nostamalla käden. Eli nyt kun Teams on uudistunut, niin siellä on tämmöinen nostatoiminto. Tai sitten toki voi vaikka tuonne keskustelukenttäänkin laittaa ihan puheenvuoropyyntöä. Sitten saa toki reagoida, eli mielellään esimerkiksi saa näyttää peukkua tai muilla emojeilla reagoida esimerkiksi illan esityksiin. Ja voitte koko tilaisuuden ajan esittää kysymyksiä tai laittaa kommentteja tuonne keskustelukenttään.
Ja laitan sitten tämän illan esityksen ja linkin tuonne tallenteeseen tuonne Osallistua Vantaa-sivulle. Huomaan, että joissain tilaisuuksissa huomaan toistavani itseäni, eli valitettavasti vieläkään ei ole saatu noita järjestöyhteistyön sisältöjä tuonne hyvinvointialueen verkkosivuille. Toki nyt perjantaina sitten meidän viestintäsuunnittelijan kanssa pidetään palaveria ja katsotaan, että saataisiin mahdollisimman nopealla aikataululla noin järjestöyhteistyön sisälle tuonne meidän omille verkkosivuille. Tulisiko tässä vaiheessa teille jotakin illan ohjelmaan tai ihan käytännön kysymyksiä? Jos ei, niin sitten voitaisiin mennä illan ohjelmassa eteenpäin ja lähdetään tekemään katsausta meidän hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyön etenemiseen. Ja ensimmäisenä mä päästäisinkin Sandi sinut vauhtiin. Ole hyvä. Kiitos Pia. Moikka kaikille. Mä oon tosiaan Sanni Ulkonen Gesund Partnersilta ja mä voin Pia tosiaan ton oman esityksen jakaa, niin ihan pikkuhetkinen, niin ryöstän sulta tämän jakovuoron. Näin. Gesund Partnersilta, lyhyesti ehkä työnantajastani. Gesund Partners on yhteismuotoiluun, strategiatyöhön ja digitaalisiin innovaatioihin erikoistunut konsulttiyritys. Ja meillä on moniammatillinen tiimi, joka koostuu palvelu- ja liiketoimintamuotoilijoista, erilaisista organisaatioiden kehittäjistä, taloustieteilijöistä, teknologia-asiantuntijoista sekä sosiaali- ja terveysalan ammattilaisista. Mun oma taustani on terveys- ja liikuntatieteiden puolelta. Meidän toimisto sijaitsee Helsingissä. Me ollaan 100-prosenttisesti henkilöstömme omistama täysin suomalainen yritys. Ja olemme keskittyneet erilaisten yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisemiseen ja meidän erityisenä fokus- ja osaamisalueena on erilaiset hyvinvointiin ja sote-alaan liittyvät kysymykset. Ja mä oon omalta osaltani nyt ollut sitten Vake Hyvää tukemassa tässä HYTE-työssä ja erityisesti nyt alueellinen hyvinvointikertomus ja suunnitelma on ollut tässä omalla työpöydälläni tänä keväänä. Ja siihen liittyen kerron vähän tilannekatsausta. Hieman ehkä taustoitusta, että mistä tässä on kysymys tässä koko HYTE-työssä, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työssä hyvinvointialueella ja miten se liittyy tähän järjestöyhteistyöhön. Eli THL-määritelmän mukaan hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on eri väestöryhmien välisten hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamista, hyvinvoinnin, terveyden, osallisuuden sekä työ- ja toimintakyvyn ylläpitoa ja parantamista sekä erilaisten hyvinvointiin ja terveyteen liittyvien haasteiden ennaltaehkäisemistä, muun muassa mielenterveyden ongelmien, päihdehaittojen, sairauksien, tapaturmien, osattomuuden ja syrjäytymisen ehkäisemistä. Ja tähän peilaten on helppo ymmärtää, että jotta tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä onnistutaan, niin tämä edellyttää laaja-alaista, monitoimijaista sekä poikkihallinnollista toimintaa, jota tulisi kohdentaa ei vain yksilöihin, vaan myöskin yhteisöihin, koko väestöön ja elinympäristöihin. Ja hyvinvointialueella on tietysti luontaiset motiivit edistää väestön hyvinvointia ja terveyttä, saada väestön voimaan hyvin, mutta että tämän lisäksi hyvinvointialueella on myöskin ihan lakisääteinen velvollisuus edistää väestön terveyttä ja hyvinvointia saman tapaan kuin kunnillakin on, mutta toki hyvinvointialueen työkalut on hieman erilaiset. Mutta tämän sote-järjestämislain mukaan hyvinvointialueen tulee seurata alueensa väestön elinoloja, hyvinvointia ja terveyttä. Hyvinvointialueen tulee asettaa tavoitteita ja toimenpiteitä tämän väestön hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi. Hyvinvointialueen tulee myös valmistella aluevaltuustolle, raportoida väestön hyvinvoinnin ja terveyden tilasta ja näistä toimenpiteissä etenemisestä. Eli tässä on juurikin kyse siitä alueellisesta hyvinvointikertomuksesta ja suunnitelmasta, jonka etenemisestä kerron kohta vähän tarkemmin.
Hyvinvointialueen on tehtävä yhteistyötä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi alueen kuntien sekä muiden toimijoiden, myös järjestöjen tai yleishyödyllisten yhteisöjen kanssa. Ja hyvinvointialueen tulee tukea tai tulee tukea hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekevien järjestöjen toimintaedellytyksiä. Sekä vuosittain hyvinvointialue neuvottelee alueen kuntien ja muiden toimijoiden kanssa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteisistä tavoitteista, toimenpiteistä ja seurannasta. Ja tässä on kyse tämmöisistä HYTE-neuvotteluista, joista kerron myöskin lyhyesti terveisiä tuossa hetken kuluttua. Laitan vaan kiitos Pia eteenpäin. Tilannekatsausta siitä, että miten ollaan tultu tähän hetkeen Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen tässä HYTE-valmistelussa. Eli syksyllä 2021 hyvinvointialueella aloitti HYTE-erityisasiantuntija, ja silloin syksyllä 2021 tehtiin yhteiskehittämistä eri sidosryhmien kanssa. Silloin järjestettiin työpajat, jossa oli mukana hyvinvointialueen valmisteluhenkilöstöä ja johtoa, kuntia, Vantaan ja Keravan kunnat, sieltä eri toimialoja, HUS, järjestöedustusta, seurakunnista oli myös edustusta, sekä poliisi oli mukana tässä yhteiskehittämisessä. Ja aiheena oli se, että miten tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen saataisiin parhaalla mahdollisella tavalla toimimaan tulevalla ja nykyisellä hyvinvointialueella. Vuonna 2022 koostettiin taustatietoa väestön hyvinvoinnista ja terveydestä, sen nykytilasta, tehtiin tällainen tilannekuva sekä tehtiin sisäistä valmistelutyötä näiden HYTE-rakenteiden osalta hyvinvointialueen toimialojen ja johdon kesken. Ja nyt olemme keväässä 2023. Tässä on aiemmin tosiaan Fanni Ali-Melkkilä ollut HYTE-erityisasiantuntijana hyvinvointialueella, mutta tällä hetkellä niin hyvinvointialueella ei ole vielä nyt sitten uutta HYTE-erityisasiantuntijaa, mutta tässä keväällä on aloittamassa uusi asiantuntija. Ja myöskin se on syy, miksi minä olen täällä konsulttina itsekseni kertomassa nyt tästä nykyhetkestä teille. Tällä hetkellä tehdään myös tätä alueellista hyvinvointikertomusta ja suunnitelmaa. Se on tarkoitus koostaa pitkälti tässä kevätkauden aikana. Eli tehdään tämä kertomusosa, eli kuvaus siitä, että minkälaisena väestön hyvinvointi ja terveys näyttäytyy alueella tällä hetkellä. Ja tehdään kuvausta myöskin ikäryhmittäin, että siellä ne on tulossa lasten ja nuorten, työikäisten sekä ikääntyneiden osalta kuvausta hyvinvoinnista. Ja sitten tehdään tämä hyvinvointisuunnitelma siihen kylkeen, eli siihen kuuluu nyt sitten toimenpiteet, että miten hyvinvointialueella, minkälaisilla toimilla nimenomaan tätä hyvinvointia ja terveyttä edistetään näiden ikäryhmien osalta. Ja tässä kevään aikana tehdään yhteistyötä kuntien, HUSin, järjestöjen sekä muiden sidosryhmien kanssa. Ja tulevan syksyn aikana on tarkoitus saada tämä hyvinvointikertomus ja suunnitelma valmiiksi ja saada se hyväksyttyä ja julkaistua. Ja sen jälkeen sitten toimenpiteiden toteutus jatkuu ja mahdollisten uusien toimenpiteiden toteutus alkaa. Ja yhtenä kehittämiskohteena on tunnistettu, että tämä HYTE-tiedolla johtaminen vaatii vielä kehittämistä hyvinvointialueella. Laita vaan kiitos Pia seuraavaksi. Tästä keväästä vielä, että miten tätä alueellista hyvinvointikertomusta ja suunnitelmaa työstetään ja on tähän merkinnyt pinkillä niitä kohtia, joissa järjestöt ovat erityisesti mukana. Eli niin kuin sanoin, alueellinen hyvinvointikertomus ja suunnitelma sisältää lasten ja nuorten, työikäisten sekä ikääntyneiden hyvinvointisuunnitelmat. Ja tällä hetkellä hyvinvointialueella on tällaiset ikäryhmäkohtaiset asiantuntijaryhmät, jotka vastaa kukin sitten oman suunnitelmansa työstöstä ja vaikuttamistoimielimet, eli vammaisneuvosto, vanhusneuvosto ja nuorisovaltuusto tulee osallistumaan myös tähän suunnitelmien työstöön tämän kevään aikana. Ja näissä kaikissa tulevissa tavoitteissa ja toimenpiteissä tullaan huomioimaan läpileikkaavasti vammaiset henkilöt, eri kieli- ja kulttuuriryhmät sekä kulttuurihyvinvointi. Ja missä vaiheessa tällä hetkellä olemme,
niin täydennämme tilannekuvaa. Siellä on HYTE-neuvottelut, joissa on myös järjestöedustus mukana. Nyt ensimmäinen kierros HYTE-neuvotteluja on tässä takana. Kerron niistä vähän seuraavaksi. Sidosryhmiltä, myöskin siis järjestöiltä, ollaan saatu tietoja ja nostoja väestön hyvinvoinnista ja siitä, näkemystä siitä, että mikä on tällä hetkellä keskeisiä vahvuuksia, keskeisiä huolenaiheita väestön hyvinvoinnin osalta. Nämä sidosryhmätiedot on saatu kyselyn kautta tuossa viime vuoden puolella. Ja hyvinvointialueen sisältä myös kootaan erilaista tietoa. Ja sitten kaupungeilta THL:n eri indikaattoreista ja HUSilta saadusta tietopaketista muodostetaan myös tätä tilannekuvaa. Ja näistä johdetaan nyt sitten keskeisimmät hyvinvointi- ja terveyteen liittyvät ilmiöt sekä ylätason päämäärät väestön hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi. Ja näistä sitten muodostetaan tätä alueellista hyvinvointikertomusta. Ja ylätason päämääristä johdetaan sitten ikäryhmäkohtaisia tarkempia tavoitteita. Ja sitten toimenpidevaiheessa kytketään toimijoita mukaan tähän työskentelyyn sitten laajemminkin hyvinvointialueen ulkopuolelta. Eli on tarkoitus sitten toimenpidevaiheessa tuossa kesän kynnyksellä järjestää sidosryhmätyöpajaa, johon järjestöedustus on myöskin tervetullut mukaan. Ja kun hyvinvointikertomuksesta ja suunnitelmasta saadaan nyt tämä ensimmäinen versio koottua, niin se viedään lausuntokierrokselle, eli kuullaan siinä eri toimijoita, ja sen jälkeen käydään sitten viimeistelemään, kunnes tuossa lokamarraskuun taitteessa on tarkoitus saada sitten hyväksyntään kertomus ja suunnitelma, ja siitä sitten julkaisuun. Laitan vaan kiitos Pia seuraavaksi. Terveisiä tosiaan niistä HYTE-neuvotteluista, eli Vantaa, Kerava, hyvinvointialue sekä järjestöt kävivät nämä ensimmäiset alueelliset HYTE-neuvottelut tässä alkukevään aikana, ja HUS oli myös mukana, näihin kuului 3 tapaamista. Ja HYTE-neuvottelut käytiin innostuneissa tunnelmissa, ja näissä muodostettiin yhteinen näkemys siitä, että mitkä asiat on toimijoiden välisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteistyön keskeisimpiä painopisteitä. Ja tämä on tosiaan nyt vielä luonnosversio, että toki tästä oli hyvä yhteisymmärrys toimijoiden kesken näissä neuvotteluissa, mutta nämä käy kunkin toimijan osalta sitten vielä erilaiset kommentointi- ja mahdolliset hyväksyntäkierrokset vielä läpi, mutta uskallan tätä versiota jo tässä esitellä. Eli siellä neuvotteluissa nostettiin Vantaan ja Keravan alueellisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteistyön keskeiseksi päämääräksi taata mielekäs arki alueen asukkaille sekä hyvinvointialueen palveluiden käyttäjille. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yhteistyön painopistealueiksi nostettiin osallisuus, mielen hyvinvointi sekä hyvinvointia tukevat elintavat, joihin yhteistyöllä panostamalla tuetaan tämän mielekkään arjen toteutumista jokaiselle. Ja näihin painopistealueisiin panostetaan sekä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen niin kuin tässä keskeisessä yhteistyössä, mutta sitten jokainen toimija osaltaan siellä omalla kentällään, omissa palveluissaan ja toimenpiteissään tekee toimia näiden painopisteiden tukemiseksi ja yhteisten tavoitteiden edistämiseksi. Moikka vaan, mä oon munkin puolesta. Mä oon tosiaan Reetta Kyyrä ja työskentelen täällä hyvinvointialueella meidän RRP-hankkeessa, eli VAKE Hyvä Hyvät Palvelut-hankkeessa ja tarkemmin sen Hyvä HYTE-kärjessä. Ja kerron teille vähän ajankohtaisia kuulumisia meidän hankkeen osalta ja sen, mitä ollaan tähän kohti saatu teille kerättyä tietoa. Kehittäminen hän on vasta alussa ja osana kansallista kehittämistä sitten rakennetaan meidänkin alueelle HYTE-palvelutarjotinta, jonne on tarkoitus saada järjestöjen ja kuntien kulttuuriluontoliikuntapalvelut ja myöskin hyvinvointialueen omat hyvät HYTE-palvelut niin ammattilaisten asukkaiden kuin järjestöjen ja muiden toimijoiden helposti saavutettavaksi tiedoksi ja sitä kautta meidän
meidän alueen asukkaita löytämään itselleen sitten mielestä toimintaa arkeen ja sitä kautta sitten vahvistamaan sitä ennaltaehkäisyä ja ongelmien varhaista tunnistamista ja sitä kautta vaikuttamaan siihen, että meidän hoitotakuualueella, meidän alueella toteutuu. Mutta tosiaan hyvät palvelut hankekokonaisuus nyt pääsääntöisesti vastaa siihen koronapandemian vaikuttamaan, aiheuttamaan palveluvajeeseen mutta sen sijaan sitten tämä hyvä hytekärki on sitten enemmänkin sitä ennaltaehkäisyä ongelmien varhaista tunnistamista ja pyritään sillä vaikuttamaan sitten myöskin niihin koronapandemian aikaisiin vaikutuksiin meidän palveluissa. Ja tosiaan ollaan osa Suomen kestävän kasvun ohjelmaa ja rahoitus tulee EU:lta meidän hankkeeseen. Tarkoituksena meidän hankkeessa on kehittää ennaltaehkäisevää palveluohjausta sosiaali- ja terveyspalveluista ja tietysti myös pelastuslaitoksen palveluista meidän hyvinvointia ja terveyttä edistävään kuntien ja järjestöjen toimintaan. Ja tarkoitus on tuottaa palveluketjuja ja palvelupolkukuvauksia yhdessä järjestöjen ja kuntien kanssa. Ja tiedän, että järjestöt haluaa kovasti olla mukana näissä palveluketju- ja polkukuvauksissa meidän kanssamme. Eli sellaiseen työhön meidän kanssa tulee pääseä tässä seuraavien vuosien aikana. Ja tullaan tiivistämään hyvinvointialueen työntekijöiden yhteistyötä järjestöjen ja kuntien kulttuuri-, luonto-, liikuntapalveluiden kanssa. Ja me tullaan kehittämään tällaista digitaalista hytepalvelutarjotinta osana kansallista kehittämistä. Ja koska tiedetään, että nämä sähköiset palvelutarjottimet ja alustat tietysti palvelee suurinta osaa meidän alueen asukkaista, mutta ei kaikkia, niin tullaan sen lisäksi sitten haavoittuvassa asemassa oleville ihmisille kehittämään semmoisia toimintamalleja siihen ohjauksen tueksi, että hekin löytävät näihin hytepalveluihin. Ja tosiaan osana tätä kansallista kehittämistä kehitetään hytepalvelutarjotin, joka tulee kaikilla hyvinvointialueilla ottaa käyttöön tuon ensi vuoden loppuun mennessä, eli 2024 loppuun mennessä. Ja tätä kansallista hytepalvelutarjotinta, hytealustaa kehittää DigiFinland yhdessä aluehankkeiden kanssa. Ja tämä hytepalvelutarjotin tulee toimimaan siis palvelutietovaranto lähtöisesti, eli meidänkin alueen järjestöjen on hyvä sitten valmistautua siihen, että sinne palvelutietovarantoon tulisi kuvattua ne omat tiedot asiakaslähtöisesti ja sitä kautta ne ui sitten sinne hytepalvelutarjottimellekin sitten, kun sen aika on. Ja siihen ollaan valmistauduttu meidän hankkeessa antamaan tukea järjestöille, eli ollaan kohta kerron teille vähän tuosta meidän selvitystyöstä, jota ollaan tehty, ja siinä on tullut esiin, että tosi iso osa järjestöistä kaipaa vielä apua sen palvelutietovarantoon käyttöön ja niiden tietojen syöttämiseen. Ja ollaan valmistauduttu, että siinä tullaan tukemaan meidän hankkeesta sitten alueen järjestöjä myöhemmin tarkentuvalla tavalla. Ja Digi- ja väestötietovirasto on tässä yhdessä meitä auttamassa myöskin. Ihan lyhyesti kerron vielä ajatuksia, mitä nousi kyselyssä, joka teetettiin teille järjestöille ja muille sidosryhmille hiljattain, ja nostan siitä muutamia tällaisia yleisempiä teemoja esille. Eli toteutettiin tosiaan kysely ja kartoitettiin samalla meidän alueen järjestöjen kiinnostusta osallistua tähän meidän HYTE-konseptin kehittämistyöhön ja tämmöiseen kehittämisryhmään meidän hankkeessa. Ja mikäli teidän järjestö ei ole siihen vastannut, niin edelleen voi käydä vastaamassa siihen kyselyyn, eli hyödynnetään näitä myöhemminkin tuleita vastauksia sitten meidän kehittämistyössä. Ja tähän vastauksia tuli 70 toimijalta, ja näistä toimijoista 40 oli sote-alan järjestöjä, eli suurin osa oli sitten näitä meille jo valmiiksi tuttuja järjestöjä, ja jonkin verran saatiin myöskin sitten kulttuuriluontoliikunta
järjestöiltä vastauksia. Noin puolet vastaajista kertoo, että sosiaali- ja terveyspalveluista osataan ohjata järjestön toimintaan. Ja pääsääntöisesti sitä ohjausta osattiin tehdä sote-järjestöihin. Ja myöskin tämä nuorten ja nuorten aikuisten parissa tehtävä ohjaus näyttäytyi aktiivisena yhteistyönä. Ja muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta liikunta-, kulttuuri- tai vapaa-ajan yhdistyksiin tai eläkejärjestöihin ei tunnistettu ohjausta tapahtuvan tuolta meidän sote-palveluista. Ja kaivattiin erityisesti, mitä tuli nyt erityisesti esiin tässä kyselyssä, että millaista yhteistyöstä kaivattaisiin, että se ohjaus sote-palveluista järjestöjen pariin toimisi, niin se tuli tässä järjestöjen kyselyssä, mutta se tuli yhtä lailla meidän kyselyssä, kun me selvitettiin tätä hyvinvointialueen ammattilaisen näkökulmasta, eli kaivattiin sitä ihan aitoa tuntemista, tietämistä, yhteisiä tapahtumia ja infotilaisuuksia. Että meidän sote-toimijat ja järjestötoimijat tuntisivat toisensa ja toistensa toiminnan ja olisi erilaisia tutustumiskäyntejä, verkostokahveja ja yhteistyöverkostoja. Ja sitä kautta sitten se on myös helppoa se ohjaus molemmin puolin. Ja tätä me toivotaan myös meidän hankkeessa, että voitaisiin edistää meidän alueella, että saataisiin semmoisia luontevia kohtaamisen paikkoja meidän sote-toimijoille sekä järjestöille. Muutamia nostoja tulee vielä tässä kommentteina, eli vielä edelleenkin niitä kohtaamisia kaivataan eri toimijoiden välillä ja ajateltiin, että vois sotesta olla vähän aktiivisempaakin se pyytäminen erilaisiin tapahtumiin ja muihin, esimerkiksi vierailemaan tuonne hoiva-osastoille mainittiin yhtenä asiana ja tällaiset koordinoidut verkostot on koettu hyviksi paikoiksi kuulla ajankohtaisista asioista ja jakaa sitä omaa asiantuntemusta ja sitten tavata niitä sen tietyn kohderyhmän kanssa työskenteleviä ammattilaisia. Ja paljon tuli esille se, että se yhteistyö on paljon henkilöitynyt, eli tietyt ihmiset tuntee järjestön toiminnan ja sitten taas, jos nämä ihmiset vaikka vaihtaa paikkaa muualle töihin, niin sitten se voi olla, että se voi siihen niin kuin ajautua myöskin tai lopahtaa se yhteistyö. Että on tosi, tämä asia tuli itse asiassa myös tosi vahvasti tuolta meidän sote-työntekijöiden, hyvinvointialueen sote-työntekijöiden näkökulmasta, eli kokivat sen, että se oli henkilöitynyttä se yhteistyö ja ohjaus. Ja me tosiaan pyydettiin osana tätä meidän kyselyä kiinnostuneita mukaan meidän kehittämistyöhön. Eli ollaan perustamassa tällaista meidän Hyvä Hyte, Vantaa ja Keravan HYTE-palvelukonseptin kehittämisryhmää, että saataisiin sellaista pitkäjänteistä kehittämistä, muotoilua ja arviointia tietyn kehittäjäryhmän kanssa. Ja saatiin siihen 53 kiinnostuksen osoitusta ja ollaan tosi iloisia tästä. Ja nyt me tällä hetkellä ollaan tätä kehittämisryhmää perustamassa ja valmistelemassa ja tullaan kutsumaan sitten valikoimaan näistä kiinnostuneista erityisesti näitä kulttuuriluontoliikuntayhdistyksiä ja eläkeläisjärjestöjä, koska meidän pilottikohderyhmät tulee olemaan nuoret aikuiset ja ikääntyneet, niin sit sote-järjestöistä pyydetään edustusta näiden kohderyhmien parissa työskentelevistä toimijoista tässä kohti. Ja tullaan kaikki kiinnostuneet kyllä kontaktoimaan ja ollaan tosi kiitollisia siitä kiinnostuksesta ja toivotaan, että tämä yhteistyö kaikkien muidenkin järjestötoimijoiden kanssa jatkuu sitten näiden nykyisten yhteistyörakenteiden kanssa ja pyritään tulla tännekin säännöllisesti kertomaan kuulumisia tänne järjestöinfoiltaan ja toivotaan, että meihinkin tietysti oltaisiin matalalla kynnyksellä aina yhteydessä, kun tulee jotain kysyttävää tästä kehittämistyöstä tai tuosta HYTE-palvelutarjottimesta. Mutta siinä mun osio tältä illalta. Kiitos paljon. Sitten voitaisiin jatkaa noihin järjestöyhteistyöhön liittyviin muihin asioihin ja sieltä voitaisiin ensin lähteä tosiaan käymään läpi näitä ajankohtaisia avustusasioita ja voisin ihan ensimmäisenä nyt avata näitä meidän aluehallituksen
14.3. tekemiä avustuspäätöksiä. Tässä ensin vähän tätä aikatauluja prosessiana. Eli tosiaanhan meillä silloin syksyllä aluehallitus hyväksyi nuo avustusperiaatteet ja haku saatiin auki silloin marraskuun lopussa sillä tavalla, että hakemukset sitten tuli jättää 22. joulukuuta mennessä. Ja alkuvuodesta lähdettiin sitten tiukalla tahdilla hakemuksia käymään läpi ja käytiin niitä hakemuksia läpi myös sitten Vantaa ja Keravan avustuskäsittelijöiden kanssa. Eli tänäänkin tosiaan paikalla Tuulia ja Jaakko. Sitten pyydettiin tietysti tarvittavat täydennykset. Hakemukset oli kommentoitavana meidän toimialoilla ja hakemuksia pyydettiin kommentoimaan erityisesti kahdesta näkökulmasta. Eli siitä näkökulmasta, että miten toimialat katsoivat, että se hakemuksessa esitetty toiminta tukee meidän hyvinvointialueen ja toimialan strategisia tavoitteita. Ja toinen oli sitten se näkökulma, että miten se hakemuksessa esitetty toiminta sitten tukisi meidän palveluja. Lautakunnan kanssa on lähdetty valmistautumaan avustusesityksen tekoon jo alkuvuodesta. Eli meillähän hallintosäännössä on määritetty, että meidän lähidemokratia- ja osallisuuslautakunta tekee sit virkamiesesityksen pohjalta avustusesityksen aluehallitukselle. Ja tosiaan helmikuussa jo lähdettiin vähän käymään sitten näitä avustusasioita läpi. Virkamiesesitys kävi meidän johtoryhmässä 27. helmikuuta ja sitten 6.3. kokouksessaan lautakunta sitten teki tämän lopullisen avustusesityksen aluehallitukselle. Ja aluehallitus sitten päätti 14.3. avustuksista lautakunnan esityksen mukaisesti. Ja meiltä on lähtenyt päätösotteet avustuksen saajille ja parhaillaan on sitten menossa vielä oikaisuvaatimusaika, eli toivottavasti sitten huomenna tuo aluehallituksen päätös saisi lainvoiman ja sen jälkeen päästään sitten avustuksia maksamaan. Ja ne avustukset maksetaan yhdessä erässä avustuksen saajien hakemuksessa toimittamien tietojen perusteella. Ja se, mitä tähän ei ole vielä merkitty, niin sitten toki tulemme keräämään palautetta tästä meidän ensimmäisestä avustuskierroksesta, jotta pystymme sitten tätä avustuskokonaisuutta kehittämään seuraavaa kierrosta varten. Ja me ollaan jo tässä vaiheessa lähdetty kuntien kollegojen kanssa keräämään nyt näitä meidän ensimmäisen kierroksen oppeja ja on esimerkiksi tunnistettu semmoisia yhdyspintakokonaisuuksia ja teemoja, joista meidän tulee vielä sitten keskustella ja joita tulee vielä selkiyttää. Eli seuraavaa avustuskierrosta varten lähdetään vielä sitten näistä keskustelua käymään. Ja meillä tällä hetkellä on tavoitteena, että pystyttäisiin hieman seuraavan kierroksen hakuaikataulua aikaistamaan. Katsotaan, että onnistutaanko siinä, mutta on lähdetty vähän puhumaan siitä, että jos saataisiin haku auki jo lokakuussa. Meillä toki on joitakin tähän aikatauluun vaikuttavia tekijöitä, kuten se, että meillä olisi toiveena, että seuraava hakukierros pystyttäisiin toteuttamaan meidän sähköisen asioinnin järjestelmän kautta. Ja toki olen saanut vihreää valoa sille, että lokakuussa sitten olisi mahdollista sitten saada meidän avustuslomakkeet sinne sähköiseen asiointiin toteutettua. Mutta sitten lyhyesti yhteenvetoa noista aluehallituksen päätöksistä. Eli meillähän oli varattuna 850 000 euron määräraha. Määräaikaan mennessä saatiin 50 hakemusta, 2 hakemusta peruutettiin, joten avustuspäätös kattoi sen 48 hakemusta ja noissa hakemuksissa avustusta haettiin noin 1,7 miljoonaa euroa, eli noin puolet enemmän kuin mikä avustusmääräraha oli. Ja aluehallitus myönsi avustusta 29 toimijalle sen koko avustusmäärärahan verran.
Ja toiminta, meillä oli tosiaan kaksi avustuslajia, eli toiminta-avustus ja kumppanuusavustus. Toiminta-avustusta myönnettiin 21 hakijalle 94 500 €. Ja sitten kumppanuusavustusta 8 hakijalle yhteensä se 755 500 €. Ja aluehallituksen päätösesitys kattoi 19 kielteistä päätöstä, ja tähän on listattu niitä yleisimpiä kielteisten päätösten perusteluja. Muutaman hakijan kohdalta katsottiin, että ei saatu riittäviä täydennyksiä. Joillakin hakijoilla ei ollut osoitettu sitä 5% muuta kuin julkista tukea, eli tosiaan tuolla avustusperiaatteessa oli kirjattu, että avustuksen hakijalla voi olla vain se 95% muuta tai julkista tukea, eli se 5% sitten piti olla sitä muuta kuin julkista tukea. Ja muutamalta hakijalta sitten katsottuun, että ei saatu riittävän selkeää rahoitussuunnitelmaa. Muutamalla toimijalla perusteluna oli se, että katsottiin, että toiminta ei tukenut ja täydentänyt riittävällä tavalla hyvinvointialueen palveluja. Ja ehkä se keskeisin kielteisten päätösten perustelu oli se, että kun käytiin hakemuksia yhdessä kuntien kanssa läpi, niin katsottiin, että osa toiminnoista sitten linkittyisi vahvemmin kunnan järjestämisvastuulla oleviin palveluihin. Ja meillähän avustusperiaatteessa oli avustuksen ulkopuolelle esimerkiksi jätetty vapaaehtoinen vertaistuki- ja virkistystoiminta. Eli avustusperiaatteisiin oli kirjattu, että kunnat jatkossakin avustaa vapaaehtoista vertaistukea tai virkistystoimintaa. Sitten ihan lyhyesti siitä vielä, että miten meillä avustushakemuksia arvioitiin. Meillä tosiaan avustusperiaatteisiin on kirjattu näitä arvioinnin kriteerejä, eli yksi tietysti oli se, että tukeeko se toiminta meidän hyvinvointialueen lakisääteisiä tehtäviä sekä sitten meidän hyvinvointialueen strategisten tavoitteiden toteutumista. Ja kolmantena meidän hyvinvointialueen omaa palvelutoimintaa. Ja arvioinnissa me kiinnitettiin huomiota toiminnan laajuuteen, toteutukseen, vaikuttavuuteen sekä sitten siihen omarahoitusosuuteen. Ja tällä kierroksella toi samalle hakijalle mahdollisesti aiemmin myönnetyt avustukset tarkoitti sitten kuntien samaan toimintaan vuonna 2022 myöntämiä avustuksia. Eli pyrittiin toki kuntien kanssa varmistamaan se, että mikäli avustusperiaatteet täyttyy, niin silloin toimijat eivät jäisi avustusten ulkopuolelle. Ja sitten toki käytiin läpi, että kaikki meidän avustusperiaatteessa esitetyt avustuskriteerit toteutuisivat. Sitten oli tuo toimialojen kommentointi ja sitten ne yhteiset linjaukset Vantaan ja Keravan kaupunkien kanssa. Sitten vielä ihan lyhyesti meidän hyvinvointialueen strategiasta, eli ensisijaisesti peilattiin noita avustushakemuksia meidän kriittisimpiin kärkitavoitteisiin. Sieltä nousee esiin muun muassa toi lasten ja perheiden palvelujen saatavuuden paraneminen ja ikääntyneiden kotona asumisen edellytysten paraneminen. Meillä strategiassa on 5 eri näkökulmaa ja siellä erityisesti nuo vahvistamme hyvinvointia ja turvallisuutta näkökulman tavoitteet sitten linkittyvät tähän avustuskokonaisuuteen. Ja tässä vielä muistin virkistämiseksi, eli meillä oli toiminta- ja kumppanuusavustuksille yhteisiä kriteereitä. Tuossa jo mainitsinkin nuo strategiset tavoitteet, meidän palvelujen täydentäminen. Sitten oli tämä toiminnan avoimuus sekä vantaalaisille että keravalaisille asukkaille ja tai asiakkaille. Sitten se sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntemus näyttö kohderyhmälle suunnatusta vaikuttavasta toiminnasta ja kohderyhmän osallistamisesta sekä sitten valmius toimia yhteistyössä hyvinvointialueen palvelujen verkostojen ja muiden toimijoiden kanssa. Ja lisäksi sitten kumppanuusavustuksille oli vielä lisää kriteerejä. Ja vielä ihan lyhyesti, mitä meidän hyvinvointialueen avustusperiaatteisiin on kirjattu siitä, että mitä hyvinvointialue tukee, mitä kunnat, niin tosiaan meillä on sinne kirjattu se, että toiminnan tulee tukea ensisijaisesti meidän hyvinvointialueen lakisääteisiä tehtäviä.
Ja sitten, että kunnista voi hakea avustuksia ja toimintaa, jotka tukevat täyntää kunnan järjestämisvastuulla olevia palveluja ja toimii ensisijassa yhteistyössä näiden palveluiden kanssa. Ja tuossa jo kerroinkin, että lisäksi meillä on kirjattu se, että kunnat avustaa jatkossakin muun muassa vapaaehtoisen vertaistukea ja virkistystoimintaan liittyviä toimintoja. Ja meillä avustusperiaatteisiin on kirjattu se, että samaan toimintaan voi saada avustusta vähän joko hyvinvointialueelta tai kunnalta. Ja tunnistettiin Vantaa ja Keravan kaupunkien kollegojen kanssa useita eri yhdyspintoja ja tämmöisiä yhdyspintateemoja. Eli yksi oli tietysti tämä potilasjärjestöjen ennaltaehkäisevä toiminta. Ja pitkälti meiltä sitten tehtiin kielteisiä päätöksiä juuri tämän avustusperiaatteen nojalla, mitä äsken kuvasinkin. Eli kunnat avustaa jatkossakin vapaaehtoista vertaistukea ja virkistystoimintaa. Toki meillä tehtiin sitten muutamia kohdennettuja avustuspäätöksiä. Muistelisin, että 3 toimijalle. Eli heillä oli sitten tuossa avustushakemuksessa toi Olka-toiminta ja Olka-toiminnan kehittäminen. Eli hyvinvointialue otti koppia tästä sairaaloihin kytkeytyvästä Olka-toiminnasta ja sen kehittämisen rahoittamisesta. Muita tämmöisiä yhdyspintakokonaisuuksia, mitä todettiin, on ruoka- ja vaateapu, asuminen, asunnottomuuden ehkäisy, sovittelutoiminta, rikosuhripäivystys, väkivaltatyö, työllisyys ja kotoutuminen. Ja näistä nyt tehtiin jo ensimmäisellä kierroksella linjauksia, mutta on todettu, että meidän hyvä varmasti kirjoittaa niitä linjauksia vielä sitten paremmin auki seuraavalle hakukierrokselle. Ja tässä sitten vielä listausta meidän kumppanuusavustusten saajista. Ja sitten täällä vielä toiminta-avustusten saajat. Ja hetken päästä voin linkata tuohon sitten meidän avustuksiin liittyvän verkkosivun. Eli meillä on kaikki avustuksiin liittyvä tieto kerätty hyvinvointialueen verkkosivuille. Eli sieltä löytyy myös tarkempaa tietoa sit näistä avustuspäätöksistä ja toki sitten kaikki tähän avustuskokonaisuuteen liittyvät asiakirjat. Mutta sitten oikeastaan ennen kuin avaan keskustelua, niin päästäisin vielä Tuulian ja Jaakon vauhtiin. Eli jos Tuulia avaat ensin nyt avustuskäsittelyn tilannetta Vantaalle ja Jaakko sitten Keravalla. Tuulia, ole hyvä. Kiitos, Pia. Moikka kaikille. Mä oon Tuulia Purola. Valmistelen täällä Vantaalla parhaillaan näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen avustuksia ja näitä merkittävää yhteiskunnallista työtä tekeviä avustuksia. Nyt meillä oli helmikuussa hakuaika ja meitä haettiin yhteensä 79 hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen avustusta ja 8 nyt avustushakemusta tuli. Ja HYTEn puolella oli haettu summa 668 000 ja MYTien puolella se oli 817 000. Ja meillä on siis käytettävissä yhteensä noin 875 000, eli valitettavasti sieltä on, ei niin kuin voida lähellekään myöntää sitä summaa, mitä on haettu sitä avustusta. Se päätösesitys käsitellään kaupunkikulttuuri- ja hyvinvoinnin lautakunnassa 16.5. ja sitä ennen se esityslista julkaistaan päätökset.vantaa.fi-sivustolla. Ja ehkä tähän voisin vielä sanoa tuosta, mitä Pia puhui noista yhdyspinnoista, että on ollut niin kuin todella haastavaa, että tämä, kun ollaan samalla yritetty niin kuin miettiä niitä linjauksia, että miten tätä voisi selkeyttää niin kuin kunnalle ja hyvinvointialueelle ja järjestöille tätä linjaa, että mitä kukin avustaa. Ja sitten kun se todennäköisesti jonkin verran tulee jatkossa olemaan silleen, että se, mikä on aiemmin ollut pelkästään kunnalta, on silleen, että jatkossa hakijan pitää hakea osan toimintaa hyvinvointialueelta ja osan kunnalta. Koska siis selkeästi useilla hakijoilla oli sellaista tosi matalan kynnyksen vertaistoimintaa, joka pohjautuu täysin vapaaehtoisuuteen, mutta sitten heillä on myös paljon sellaista
ammatillista toimintaa, jota on nyt niin kuin meiltä paljon haettukin, tai johon on nyt haettu avustusta. Mä luulisin, että tänä vuonna tämä, kun meillä on ollut niin eri aikaan nämä tämä hakukierros, ja tosiaankin tässä nyt vielä haetaan näitä linjauksia, niin ei tule vielä vaikuttamaan näihin päätöksiin nämä linjaukset. Tai sillä tavalla, että yritetään nimenomaan sitä, ettei yksikään järjestö jäisi ilman avustusta tämän organisaatiouudistuksen takia. Mutta on tässä kyllä työtä ja tämä on aika haastavaa niin löytää näitä jotenkin selkeitä sääntöjä. Joo, ja toki varmasti niin kuin osan haastattelua se, että meillä on laissa määritetty niin kuin samat hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävät. Eli esimerkiksi niin kuin tuolta kansallisesta ohjeistuksesta ei suoraan saada esimerkiksi sellaista selkänojaa, ja toki tiedänkin sen, että hyvinvointialueilla on tehty sitten hyvin erilaisia ratkaisuja ja hyvin eri tavoin sitten linjattu sitä rahoittamista hyvinvointialueen ja kuntien välillä. Toki meillä on tämmöinen kansallinen järjestöyhteistyöverkosto, missä niin kuin pyritään niin kuin tavallaan tuomaan tämmöisiä keskeisiä asioita niin kuin esille, ja on käyty paljon näistä järjestöavustustenkin niin kuin linjauksista keskustelua, mutta varmasti niin kuin se tilanne tulee säilymään sillä tavalla, että esimerkiksi just hyvinvointialueellakin tehdään hyvin, hyvin erityyppisiä linjauksia, mikä sitten niin kuin haastaa järjestötoimijoiden niin kuin arkea. Ja varsinkin tietysti, jos niin kun olette kansallisia tai alueellisia toimijoita, niin voi olla, että joutuu hyvin tarkkaan sit seuraamaan sitä, että mikä on kunkin hyvinvointialueen toimintatapa. Mutta sitä ainakin keskusteltiin tuossa, että jos pystyttäisiin jotenkin niin kun pikkusen paremmin kirjaamaan niin kun auki sitä, että mitä hyvinvointialueelta, mitä kunnista. Ja nyt on niin kuin selkeästi tunnistettu se, että vielä ensimmäisellä kierroksella niin ei kovin syvällisesti niin kuin päästy kirjaamaan. Ja meillä toki on muutenkin tunnistettu, että tuolla avustusperiaatteessa on varmasti joitain kohtia, mitä on hyvä niin kuin tarkentaa. Eli varmasti meilläkin sitten tullaan avustusperiaatteita tässä alkusyksystä sitten päivittämään. Että siellä on ihan tämmöisiä käytännön asioita, että mitä on huomattu, että kannattaisi kirjata niin kuin paremmin auki ihan vaikka kirjanpitoon liittyen, mutta sitten myös vähän nyt pystyttäisiin kuvaamaan paremmin sitä, että minkä tyyppistä toimintaa rahoitetaan. Toki niin kuin Tuuli jo tuossa niin kuin kerroitkin, niin yksi on se, että meillä on tosiaan niin kuin siihen esimerkiksi ammatillisesti ohjattuun vertaistukeen tehty päätöksiä teillä enemmän siihen vapaaehtoiseen vertaistukeen, mutta katsotaan, että josko me saataisiin sitten vähän paremmin näitä asioita kirjattua auki. Mutta päästetään ehkä tässä vaiheessa Jaakko vauhtiin ja sitten voidaan käydä yhteistä keskustelua. Jaakko, ole hyvä. Kiitoksia. No niin, siitä oikea slaidi. Tätä kerrallahan on näitä tosiaan avustusmuotoja, niin kuin, jotka tähän teemaan liittyy muitakin, vaikka nämä avustukset lasten, nuorten, perheiden ennaltaehkäisevään työhön, joka oli alkuvuodessa sen haku, ja kaupunkilaisten omaehtoisen toiminnan tukeminen, joka on 5 kertaa vuodessa haku, mutta nyt tässä niin kuin ajankohtaisena ja tässä niin kuin keskeisimpänä nämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toiminta-avustukset. Niitä saapui meille määräaikaan mennessä 25 kappaletta. Haettu summa oli varsin maltillinen sitten tuohon budjettiin nähden. Eli meillä on aika vakiintuneita toimintoja ja niihin liittyviä hakuja, että tavallaan niin kuin vaikka oli jotain, muutama uusi hakija taisi olla mukana, niin kuitenkin sellainen aika tuttu kokonaisuus ja niin kuin, jotka ehkä pikkasen toimijoiden tyyppi sitten vähän erilainen kuin Vantaalla, että tavallaan tämä yhdyspintakysymys on ollut hieman helpompi sitten ehkä meillä, että ei ole niin paljon tarvinnut kipuilla, vaikka toki vastaavia kysymyksiä myös esimerkiksi potilasjärjestöjen toiminnan osaltaan sitten käyty jo mielenkiintoisia keskusteluja, mutta tässä vaiheessa niin kuin tämän vuoden osalta varsinkin niin ihan tuttuun tapaan, kun on aiemmin
Keravalta saanut potilaisjärjestöt avustuksia, niin näyttäisi, että tänäkin vuonna ihan pystytään näin myöntämään, että meillähän tämä toimialajohtaja pystyy tekemään ihan 60 000 asti avustuspäätöksiä ja eli ei vedä erikseen lautakuntaa, ja me ollaan Laitilohanon kanssa nyt aikataulutettomia, että yritetään saada ne tämän viikon loppuun mennessä ne päätökset valmiiksi. Eli sikäli hyvinkin ajankohtainen, ja näistä pitää sitten kohta hakijoiden saada sitten tiedot, että minkälaisia päätöksiä on tehty. Tämä oikeastaan tästä avustuskokonaisuudesta mun puolesta. Kiitoksia, Jaakko. Ja mä ehkä tässä välissä sitten avaisin keskustelun näistä avustusasioista. Ehkä nyt niin kuin kahdestakin näkökulmasta, että varmaan että onko palautetta meille päin tästä kuluneesta kierroksesta, ensimmäisestä hakukierroksesta ja ehkä toisena sitten, että onko teillä meille terveisiä, että kun lähdetään sitten kohtapuoliin jo vuoden 2024 hakukierroksiakin suunnittelemaan. Mutta jos avustusasioista ei tämän enempää, niin sitten voisin ihan lyhyesti kertoa meidän tuosta järjestö- ja yhteistyöryhmän järjestöneuvottelukunnan kautta vastaavan valmistelusta. Ja monestihan sanotaan, että rakkaalla lapsella on monta nimeä, niin sen takia meilläkin nyt on monta nimeä. Eli meillä hyvinvointialueen johto on pohtinut, että olisiko tuo järjestöjen yhteistyöryhmä parempi nimi, ja lautakunta pohtinut, että olisiko järjestöneuvottelukunta parempi nimi, ja itse olen ehkä nyt rauhoitellut keskustelua sen verran, että tehdään ensin hyvä valmistelu ja lähdetään sitten yhdessä nimeämään se elin sitten. Mutta ehkä taustana sen verran, että tosiaan hyvin monella alueella on tämmöinen järjestöjen elin, esimerkiksi järjestöneuvottelukunta, jonka tehtävänä on tietysti rakentaa sitä yhteistyötä hyvinvointialueeseen, pyrkiä sitten osallistumaan ja vaikuttamaan hyvinvointialueen työhön ja toiminnan ja palvelujen kehittämiseen sekä sitten kokoamaan sitä järjestöjen niin kuin näkökulmaa näihin erilaisiin hyvinvointialueihin työhön liittyviin asioihin. Ja meillä on tämä valmistelutyö lähtenyt jo viime syksynä käyntiin sillä tavalla, että me on kartoitettu näitä esimerkiksi muiden hyvinvointialueiden toimintamalleja ja toki sitten tuonne meidän järjestöyhteistyön tiekarttaan kirjattu sitten tämmöisen elimen valmistelu ja tämmöisen rakenteen saaminen hyvinvointialueelle. Ja tässä vaiheessa ollaan siinä tilanteessa, että me ollaan tämän taustatiedon pohjalta lähdetty muodostamaan tämmöistä kolmea erilaista toimintamallivaihtoehtoa. Ja tätä työtä ollaan nyt tehty meidän hallinnon asiantuntijoiden kanssa ja toki on tästä käyty keskustelua esimerkiksi meidän järjestöyhteistyön koordinaatioryhmässä, jossa on sekä kuntien että verkostojärjestöjen edustus että sitten tässä järjestöjen kehittämisryhmässä. Ja me ollaan nyt tosiaan näitä toimintamalleja kuvattu ja vähän lähdetty tekemään SWOT-analyysiä. Ja nyt olisi tarkoitus, että sitten meidän hyvinvointialueen johtoryhmässä käytäisiin ensimmäistä keskustelua näistä erilaisista toimintamallivaihtoehdoista. Sen jälkeen on tarkoitus, että käydään sitä keskustelua tuossa ensi viikon järjestöjen kehittämisryhmän kokouksessa ja sitten meidän aluevaltuusto on jo ilmaissut kiinnostuksensa tähän elimen valmisteluun, eli on tarkoituksena, että sitten 24.4. käydään alustavaa keskustelua meidän valtuustovaliokuntien puheenjohtajien kokouksessa. Ja toki myös sitten lähidemokratia- ja osallisuuslautakunta on hyvin kiinnostunut tästä elimestä. Meillähän lautakunnan tehtäviin on kirjattu tehtäväksi koordinoida järjestöyhteistyötä ja meidän lautakunnan seuraava kokous on tuossa 8.5. Ja sen jälkeen sitten olisi tarkoitus tuoda tämä asia teille laajempaan keskusteluun ja kommentointiin, eli tuossa touko-kesäkuun aikana pääsi sitten kaikki ottamaan sitten kantaa
tämän elimen muodostamiseen, että minkä tyyppinen ryhmä, minkä tyyppiset tehtävät, miten se valitaan ja niin edelleen. Ja meillä tavoitteena on se, että me saataisiin sitten alkusyksystä tämä elin tuonne päätöksentekoon hyväksyttäväksi. Ja toki sitten meidän täytyy päivittää myös hyvinvointialueen hallintosääntöä. Eli on todettu se, että on se toimintamalli sitten minkä tyyppinen tahansa, niin on tärkeää kirjata se elin ja sen tehtävät meidän hallintosääntöön. Ja toiveena on, että päästäisiin sitten syksyllä tätä elintä sitten päätöksenteon jälkeen nimeämään sillä tavalla, että elin sitten käynnistäisi toimintansa loppuvuodesta. Ja meillä tällä hetkellä nyt on sitten toimintamalli vaihtoehtoina tosiaan pohdiskeltu 3 eri vaihtoehtoa. Yksi olisi vaikuttamistoimielimen kaltainen elin. Eli meillähän on tällä hetkellä vanhus- ja vammaisneuvostot, nuorisovaltuusto ja monikulttuurisuusasiainneuvottelukunta, jotka on sitten tuonne meidän päätöksentekojärjestelmään kirjattu vaikuttamistoimielimiksi. Ja toki nämä toimielimet sitten perustuvat lainsäädäntöön. Ja näissä vaikuttamistoimielimissä ainakin osassa on esimerkiksi sitten ollut niin kuin vaalituloksella merkitystä, eli näitä esimerkiksi neuvostojen paikkoja on sitten tuon aluevaalituloksen pohjalta sitten jaettu. Eli siinä on selkeästi sitten myös kytkös niin kuin tähän niin kuin puoluepolitiikkaan ja vaalitulokseen. Keskimmäinen vaihtoehto olisi ehkä tämmöinen uudenlainen malli, mitä ei ole ehkä tullut tuolla muilla hyvinvointialueillakaan vastaan. Eli olisi tämmöinen yhteistyöelin, joka toimisi meidän lautakunnan yhteydessä. Ja tässä ajatuksena se, että elin voisi tukea lautakuntaa tässä koordinaatiotehtävässään, eli antaa lautakunnalle erilaisia syötteitä, käydä yhteistä keskustelua erilaisista teemoista ja tukea toki sitten lautakuntaa myös heidän sitten päätöksentekotehtävissään. Ja kolmas vaihtoehto olisi sitten tämmöinen nykyisen järjestöjen kehittämisryhmän kaltainen vapaamuotoisempi ryhmä. Tosiaan tuodaan teille sitten se hyvinvointialueen virallisempi esitys sitten kommenteille tuossa touko-kesäkuussa. Sitten voisin tähän ottaa näitä muita järjestöyhteistyön asioita ennen kuin avaan keskustelun. Eli tässä nyt sitten muita kevään ajankohtaisia. Tuossa mainitsinkin tuon järjestöyhteistyön tiekartan, eli tosiaan syksyllä silloin yhteistyössä teidän järjestöjen, meidän lautakunnan, hyvinvointialueen johdon ja meidän henkilöstön asiantuntijoiden kanssa valmisteltiin tuon järjestöyhteistyön tiekartta, jossa määritettiin meidän yhteistyövisio sinne vuoteen 2025 sekä sitten tavoitteet ja toimenpiteet. Ja nyt tämän vuoden toimenpiteitä on vielä sitten tarkennettu konkreettisemmaksi toimeenpanosuunnitelmaksi. Vilautan teille sitä hetken päästä. Sitten meillä hyvinvointialueen johtaja antoi tilannekatsauksen järjestöyhteistyöstä aluevaltuuston selostustilaisuudessa 9.3. Eli kuten tuossa totesinkin, niin meillä valtuusto on hyvin kiinnostunut järjestöihin ja järjestöyhteistyöhön liittyvistä asioista. Ja aluevaltuusto hyväksyi 14.3. meidän hyvinvointialueen osallisuusohjelman. Siitä Ali Melkkilän Fanni olikin täällä helmikuun infossa esittelemässä. Ja nyt sitten osallisuusohjelman osalta prosessi jatkuu sillä tavalla, että meidän toimialat tekee sitten ohjelman pohjalta konkreettiset osallisuussuunnitelmat. Ja meidän osallisuustyötä koordinoi Hakkaraisen Hilda ja juuri Hildan kanssa sitten laitettiin vielä tuonne toimialoille ohjeistusta siitä, että miten sitten järjestöt huomioitaisiin tässä osallisuussuunnitelman teossa. Just todettiin, että kahdestakin näkökulmasta tietysti sillä tavalla, että miten voidaan niitä järjestöjen osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksia edistää, mutta toisena tärkeänä näkökulmana se, että miten me voimme yhdessä sitten osallistaa asukkaita ja asiakkaita ja ottaa heitä mukaan hyvinvointialueen toimintaan ja hyvinvointialueen toiminnan ja palvelujen kehittämiseen.
Mä voin vielä tuohon keskusteluun hetken päästä sitten linkata tuon meidän osallisuusohjelmaan liittyvän verkkosivun. Ja tuossa sitten jo vähän viitattiinkin tuohon meidän hytetyöhön Sannin ja Reetan esityksissä. Ja Sanni siinä kertokin, että on tosiaan nytten noihin hyteneuvotteluihin liittyen alkuvuodesta toteutettu se kysely noista hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyön ilmiöistä, vahvuuksista ja haasteista. Siellä hyteneuvotteluissa oli järjestöedustus mukana ja Sanni sitten tuossa kuvasikin, että miten sitten tuohon hyvinvointikertomus- ja suunnitelmaprosessiin pääsee osallistumaan ja vaikuttaa. Ja Reetta tosiaan kuvasi sitten tuota hyvä hyte työtä ja sen osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksia. Sitten se, mitä on tapahtunut tässä helmikuun infoillan jälkeen, on se, että meidän toimialat ovat nimenneet järjestöyhteistyön yhteyshenkilöt. Yhteyshenkilön tehtäviin on kirjattu muun muassa se, että yhteistyössä järjestöyhteistyön erityisasiantuntijan, eli tämän mun tota paikan kanssa, niin on luomassa kokonaiskuvaa järjestöyhteistyöstä ja tietysti on sitten tukemassa tota järjestöyhteistyön tiekartan toimeenpanoa. Mutta sitten yhteyshenkilöiden tehtävänä olisi sitten huolehtia noista erilaisista yhteistyösopimuksista, eli sellaisista sopimuksista, mihin ei sitten liity sitä rahallista tai taloudellista tukea. Ja lisäksi sitten on ajatuksena, että nämä henkilöt toimisivat myös sitten teidän suuntaan yhteyshenkilönä, eli jos ei ole ihan varmuutta, että kehen olisi yhteydessä toimialalla, että jos on joku yhteistyöajatus, niin sitten yhteyshenkilöiden kautta voisi sitten niitä oikeita yhteyshenkilöitä sieltä palveluista sitten löytää. Ja meillä lasten, nuorten ja perheiden palveluista on nimetty erityisasiantuntija Marjukka Laakso, terveydenhuollon palveluista asiantuntija Heidi Nurmiaholla ja kehittämispäällikkö Anu Ramberi. Ja vanhusten palveluista nyt sitten on aloittamassa koordinaattori Hanna Turunen ja vielä sitten toista koordinaattoria tuolta muistaakseni hoiva-asumisen puolelta sitten odotetaan, eli sitä paikkaa ollaan täyttämässä. Ja aikuissosiaalityö- ja vammaispalvelujen yhteyshenkilön toimii sitten toimintayksikö esimies Anne Kvist. Ja pyritään nämäkin tiedot sitten mahdollisimman pian tuonne meidän verkkosivuille saamaan. Sitten meillä on hieman viivästynyt toi STEA, varsinaisten sopimusten valmistelu. Eli viime vuonnahan meillä valmisteltiin STEA-rahoitukseen liittyen noita STEA-aiesopimuksia. Ja aiesopimuksiin on kirjattu, että alkuvuodesta tehtäisiin varsinaiset sopimukset. Ja nyt toivottavasti päästään niitä tekemään sitten, kun meillä on noin toimialoilta nimetyt yhteyshenkilöt. Ja meidän hyvinvointialueen juristi on sitten ehtinyt tehdä meille sopimuspohjan. Ja sen verran ehkä sitten vielä tiedoksi, että SOSTE ry ja HYTE ry on järjestänyt hyvinvointialueelle tällaisia aluetapaamisia. Ja meidän hyvinvointialueen tapaaminen oli tuossa 5.4. Meillä oli siellä mukana hyvinvointialueen johtaja, meidän valtuuston puheenjohtaja, meidän lautakunnan varapuheenjohtaja ja sitten Lumiaron Heli ja Väänäsen Pekka edusti järjestöjä ja sitten oli SOSTEn ja HYTEn johtoa ja asiantuntijoita ja käytiin siellä vähän keskustelua tästä meidän järjestöyhteistyöstä ja sen kehittämisestä ja oikein mukava henkinen keskustelu käytiin. Toki tunnistettiin paljon sitten ihan tämmöisiä niin kuin laajempiakin haasteita, kuten just se, että miten sitten järjestöjen rahoituspohja pystytään myös ihan valtakunnallisesti sitten turvaamaan. Ja sitten voisin teille vielä tässä lopuksi lyhyesti näyttää tätä meidän järjestöyhteistyötiekartan toimeenpanosuunnitelmaa nyt tälle vuodelle. Ja meillä on kirjattu tuohon tiekarttaan, että me aina neljännesvuosittain järjestöyhteistyön koordinaatioryhmän kanssa katsotaan, että miten toimeenpano etenee. Ja nyt viime kokouksessa tätä sitten tehtiinkin. Eli tässä näette nyt näillä dioilla tuollaisella kelta-oranssilla on merkitty ne toimenpiteet, jotka ovat tällä hetkellä jo käynnissä. Eli tuolla tuo ensimmäinen toimenpide yhteistyön onnistumisen mittaamiselle ja arvioinnille on malli, niin sitä ei olla vielä päästy käynnistämään,
mutta ajatuksena, että tämän vuoden aikana päästäisiin tämä työ käynnistämään. Ja arviointimallissa on useampia näkökulmia yleisesti yhteistyön toimivuuden seuranta ja arviointi. Meillä on esimerkiksi strategiaan on kirjattu, että meillä toteutettaisiin säännöllisesti tämmöinen sidosryhmäyhteistyön kysely, jossa sitten arvioidaan sitä yhteistyön toimivuutta ja vaikuttavuutta. Sitten on tietysti meidän tulisi tarkentaa tämän järjestöyhteistyön tiekartan seurantaa ja arviointia, meidän avustusten vaikuttavuuden seurantaa ja arviointia ja sitten tuon noihin yhteistyösopimuksiin liittyvän yhteistyö ja sen vaikuttavuuden seurantaa ja arviointia. Noi toinen toimenpide, hyvinvointialue ja järjestötoimijat tuntevat toisensa tarkemmalla tasolla, niin se on käynnissä. Meillä on olemassa näitä järjestöyhteistyön rakenteita ja niitä toki sitten tarpeen mukaan kehittää edelleen. Sitten meillä on meidän mielenterveys- ja päihdepalvelujen MIEPA-järjestöverkosto sekä sitten neuvonnan asiakasohjauksen järjestöklinikka käynnissä. Ja nyt esimerkiksi MIEPA-järjestöverkoston toimintaa sitten kehitetään edelleen sillä tavalla, että sinne tulee sitten järjestöille vetovastuuta ja sitten myös MIEPA-palveluista tulee sinne vielä parempi asiantuntijaedustus ja myös johdosta on sinne nimetty sitten henkilö, joka osallistuu säännöllisesti verkoston kokouksiin. Ja sitten järjestetään näitä infoiltoja ja sitten meillä keskustelussa, että mitä muita foorumeja sitten järjestettäisiin ja niihin mielellään otetaan teiltä vinkkejä vastaan. Toki on todettu, että esimerkiksi meidän tuohon HYTE-työhön voisi sitten esimerkiksi tällaisia vuosittaisia hytefoorumeja hyvin sitoa. Sitten se, missä ei ole vielä päästy vauhtiin, on tuo yhteisten digitaalisten työkalujen tarvearviointi. Toki on tunnistettu, että varmasti järjestöyhteistyöhön ei ole järkevä omia digitaalisia työkaluja kehittää, vaan tätä on järkevä kytkeä esimerkiksi meidän tuohon osallisuustyöhön ja osallisuuden työkaluihin. Ja sitten tänne on kirjattu toi Hyvä HYTE-palvelualustan kehittämistyö. Sitten täällä on vielä, mitä tuossa aikaisemminkin mainitsin, niin se, että järjestöjen monipuolinen toiminta tulisi tutuksi. Sitä toki tehdään tuon Hyvä HYTE-työn kautta, mutta kerrankin siitä, että ollaan kehittämisryhmän kanssa sitten tekemässä vähän ehdotusta siitä, että miten sitä järjestöjen monipuolista toimintaa voisi kuvata esimerkiksi meidän hyvinvointialueen henkilöstölle. Sitten täällä on lisää noista rakenteista. Eli tosiaan nyt ollaan pohdittu sitä, että miten järjestöt mukaan HYTE-rakenteeseen ja työhön, ja sitä pohdintaa on varmasti hyvä jatkaa. Eli on todettu, että on varmasti hyvä kytkeä järjestöt vielä kiinteämmin tähän HYTE-rakenteeseen ja työhön mukaan. Sitten meidän johtoryhmä nosti tänne toimenpiteeksi, että kuvataan ja varmistetaan järjestöjen osallisuus asukas- ja asiakasohjauksessa. Tätä toki esimerkiksi tuossa Hyvä HYTE-työssä tehdään, mutta tästäkin on varmasti hyvä esimerkiksi meidän neuvonnan ja asiakasohjauksen kanssa käydä yhteisiä keskusteluja. Tähän varmasti palataan sitten myöhemmin. Toimialojen vastuuhenkilöt on määritetty ja nyt sitten myös näille yhteistyösopimuksille ollaan meillä määrittämässä toimintamalleja ja tosiaan näitä on nyt sitten vastuutettu meidän järjestöyhteistyöyhteyshenkilöille. Ja sitten täällä on toi, että perustetaan tämä järjestöyhteistyöryhmä, neuvottelukunta tai vastaava. Sitten rahoituksen ja resurssien osalta on täällä toimenpiteenä, että määritetään pysyvämpi hakuprosessi ja avustusmääräraha. Katsotaan, että pystytäänkö jotenkin katsomaan tulevaisuuteen, mutta ainakin nyt sitten, että pystytään niin kuin vuosikohtaisesti se varmistamaan. Ja toki nyt sitten kehitetään tota meidän avustusprosessia ja järjestelmää eteenpäin ja tarkistetaan nuo avustusperiaatteet. Sitten täällä vakinaistaan järjestökoordinaattorin tehtävä ja se on kyllä luvattu ja ymmärtääkseni nyt sitten ollaan myös täyttölupa saamassa tälle mun tehtävän vakinaistamiselle. Se, missä ei olla vielä päästy juurikaan eteenpäin, niin on tämä tila-asia. Eli meillä on kirjattu toimenpiteeksi, että hyvinvointialueella olisi tiloja, joita voidaan tarjota järjestöjen käyttöön ja hyödyntää järjestöyhteistyössä.
tässä vaiheessa ennen kuin saadaan niin kuin määritettyä hyvinvointialueen tasoisia periaatteita ja toimintamalleja, niin olkaa ehdottomasti yhteydessä esimerkiksi sitten muuhun tai tähän paikalle tulevaan henkilöön tai sitten toimialojen yhteyshenkilöihin. Eli pyritään toki tässä tilanteessa vielä vaikka näitä yhteisiä periaatteita ja toimintamalleja ei ole, niin esimerkiksi erilaiset ryhmätoiminnot turvaamaan. Eli jos teillä on tarvetta järjestää toimintaa hyvinvointialueen tiloissa, niin olkaa ehdottomasti yhteyksissä. Mutta yritetään myös tila-asiaa saada meillä tänä vuonna eteenpäin. Sitten on erilaisia viestinnän toimenpiteitä sekä teidän järjestöjen suuntaan että sitten meidän hyvinvointialueen sisällä. Toki nyt ensimmäisenä on se, että saataisiin verkkosivuillenne osallistuva Vantaassa olevat sisällöt ja että saataisiin myös meidän intraan sitten lyhyt kuvaus meidän järjestöyhteistyöstä ja näistä yhteyshenkilöistä ja mistä on saatavissa sitten apua, tukea ja tietoa yhteistyöhön liittyen. Ja sitten täällä viimeisenä on vielä erityisesti nyt osallisuuteen liittyviä toimenpiteitä, jotka sitten kytkeytyy vahvasti meidän osallisuusohjelmaan ja toki sitten myös noihin aiempiin toimenpiteisiin. Eli täällä on tuosta yhteiskehittämisestä toimenpiteitä. Tätä nyt on lähdetty sitten Hildan kanssa pohtimaan, että miten viedään tätä yhteistyössä eteenpäin. Ja sitten toki täällä nyt, mistä ei ole vielä tullut mainittua, niin on sitten se, että tavoitteena olisi, että järjestöt pääsitte mukaan meidän palveluketjujen kuvaamistyöhön, joka varmaankin sitten vauhdikkaammin ensi vuonna käynnistyy, mutta tällä hetkellä meillä tehdään semmoista palveluketjujen kuvaamisesta tämmöistä käsikirjaa ohjeistusta, eli sinne on nyt sitten tai keskusteltu siitä, että miten kirjataan sitten se järjestöjen mukaan ottaminen tähän palveluketjutyöhön.